Tervehdys, hän on suurlauka täällä oluttestin äärellä ja tämmönen virolainen tuote, jonka hiljattain Tallinnasta kävin hakemassa. Purtse, kähkukas, eksperimentaal X ja 3 I:tä perään, se on joku roomalainen numero vissiin. Tää on neipa, 4,7% nätin näköisessä töttörössähän se on toimitettu. Oli aika yllättävää tavallaan ehkä löytää tölkissä näitä, koska yleensähän purtset on semmoisessa pienissä pulleissa, 3/3 lasipulloissa. Täällä on taas nämä perinteiset ohjeet. Eli tuo ensimmäinen kuva oli, että auton edessä ei saa tällaista juoda ja pitkätukkainen läski ei saa myöskään nauttia tätä. Mutta tässä ei ole autoa nyt ja vaikka olen läski, niin pitkä tukka puuttuu, joten voin nauttia sen. Aika hyvä. Tölkistä tulee semmoinen hyvin hedelmäinen aromi. Mie en ole tästä hankkinut mitään lisätietoja. Ei huvittanut, mie lähen ihan kylmiltään. Tosi nätin väristä. Siis tää on just sellainen väri, mikä suorastaan houkuttelee. Ja aromi on, niin kuin se on, voisiko sanoa, aivan kohdallaan. Hyvin hedelmäinen. Siinä on pieni tunkkaisuus mukana. Ehkä jotain ananaksen kuorta, missä on vähän hedelmälihaa jäljellä. Jonka parasta ennen päivää on aivan kintahalla. No nyt voisiko sanoa, että maku on aivan hyvä. Tosi maukasta. Tässä ei ole sellaista älyttömän terävää särmää tai niinku semmoista kunnon purasua. Tää on hyvin semmoinen pehmyt, miellyttävä ja hedelmäinen. Jopa vähän lähtee sellaiselle pienelle tropiikin retkelle ehkä tässä. Joku ehkä semmoinen papaja-tyyppinen ratkaisu. Mutta kyllä se on ihan ehtaa oltsikkaa. Tosi hyvän makusta. Ei ole roteva, ei ole voimakas. Hyvin pehmeä, miellyttävä lähestymistapa. Joskus kaipaa vähän rotevampia makuja, mutta tämä on tällaisenaan just tosi hyvä. Juoma saapuu suuhun, niin voidaan havaita, että hiilihappoa siinä on, kuten vieläkin näkyy kuvasta, että tässä on happoja. Se on kuohkeaa. Sitten tulee semmoinen vähän syvemmälle menevä olutmainen maku. Tosi kepeänä, siis just tämmöinen tyypillinen neipamaku. Se on hyvin miellyttävä, hedelmäinen. Hedelmäisyys on koko aika esillä sitten siitä eteenpäin ja hedelmäisyyttä on jälkimaussa. On tunnelma kyllä suussa, että olutta on maistettu, mutta hedelmä on voimakkaampana. Tämä on miellyttävää. Enpä kyllä yhtään muista, mitä tämä maksoi Tallinnasta. Tämä on Rimistä. Ja no ei tämä nyt siis meikäläisittäin ollut kallis, sanotaanko 2-3 euroa ehkä. Ja siis ihan älyttömän hyvää, että Suomesta jotain meikäläisiä pienpanimouluita 4 euroa enemmänkin, niin ei tämä kyllä häviä niille yhtään, ei missään tapauksessa. On toki parempikin kuin joku toinen, mutta se ei olekaan siitä kiinni, että Viro olisi parempi tai joku panimo on parempi kuin toinen, vaan se on vain makuasia. Ja tämä oli mun henkilökohtainen mielipide. Siinä on ollut, josta minä tykkään niin paljon, että minä heitän sille pisteeksi. Kyllä tämä nousee sinne tasaisen varmasti tasan 9. Kiitos kun katselit tämän videon. Siinä ja me nähdään taas joskus. Moi.